Mutta teet sä kuitenkin treeneen lisäksi ruokavalio? Opastat sä niissä asioissa sun? Joo, eli toi ihan, mulla se on semmoinen asia, että mä en oikein mielellään tee sitä ruokavalioa, koska mulla ei ole semmoisia asiakkaita, jotka sitä niinku fitnessä harrastaisi tai haluaisi sitä niinku kehoa näistä rakentaa. Ja mä en halua niinku sitä ideologiaa niille asiakkaille, että pitää nopeasti laihtua, vaan että se on niinku isompi muutos siinä. Joku asia on, merkitys. Joo, kyllä. Siis se on isompi muutos sille asiakkaalle kuitenkin se, sun pitää niinku jatkossakin syödä sen valmennuksen jälkeenkin terveellisesti, niin että sä niinku pysyt virkeänä hyvällä fiiliksellä. Niin mä en tee sitä ruokavalioa suoraan ainakaan, vaan mä mieluummin pyydän asiakasta tekemään ruokapäiväkirjan. Mä näen, mitä se syö, millaisella säännöllisyydellä. Tehdään pikkuhiljaa pieniä muutoksia sinne sitten. Eli yleensä sieltä niin kuin vaikka poistetaan jotain herkkuja tai laitetaan vaan niitä jonnekin tiettyyn päivään. Sillähän saa aika paljon yllättäen kavereita pois ja laihdutettua sitä kautta. Sitten mitä nyt tarvii? Usein tarvii lisätä jotain kasvisten määrää. Aika tämmöisiä perusjuttuja vaan käydään läpi. Että se niin kuitenkin elää normaali elämää, normaali arkea, niin se vaatii aika isoa duunia loput sitten noudattaa jotain ruokavalioa. Ja on paljon semmoisia tilanteita, vaikka tilaisuuksia, missä olet, että sun pitäisi jotain ruokavalioa noudattaa, niin se on haastavaa ja sitten sun se pitää olla palkitsevaa, niin sun täytyisi olla niin kuin onnistua siinä suorittaa se tosi niin kuin sillä 3 kuukauden ajalla vaikka. Vähän niin kuin kaikki huonot tavat, ne tulee pikkuhiljaa, sä et edes huomaa sitä, mutta nekin on tapoja, mitä sä toistat ja se toiston siinä jutussa. Niin mä tykkään tosta, että sulla on tommonen pidemmän tähtäimen niin kuin perspektiivi siihen, että okei, ota yksi asia pois ja sit sä näet sen merkityksen. Niin. Että se tulee siihen, että sä otat vaan, no taloudellisesti esimerkiksi, mä en juo kahvia ulkona, koska mun mielestä siinä menee ihan törkeästi rahaa, jos sä niin kuin maksat euroa. Ei se ole nykyään se euro, se on melkein 2 euroa niin, per kahvi. Niin siis mä juon, mulla on termareitti, että se himas, joo, säästän paljon enemmän rahaa, niin samalla tavalla jos ajattelee karkeissa, että karkissa saat sellaisia, niin kuin, tai ylipäätänsä sellaisissa rasvaisissa ruokissa. Mä tykkään tästä ajatuksesta. Joo, ihan siis taas jälleen simppeli asia. Ja just mielellään miettii tolleen, että ei välttämättä nyt niin paljon ota pois, se aina luopuminen on niin kuin haastavaa. Korvaaminen. Niin, muuttaa jotain siinä. Tai, kyllä sitä kyllä tulee tehtyä tollaista, että asiakkaalta tavallaan ottaa pois niitä herkkuja, mutta siinä pitäisikin, se on kyllä semmoinen taito, sun pitää opetella nauttia muista, tai se on semmoinen nopea, hyvä ja usein joku nopea asia, tai niin kuin nopea hyvän olo tunne, jos sä haet sellaista, niin se ei yleensä ole tietysti kestävää. Just miettii vaikka sokeri, kaikki tietää niin sokerihumalan tai hyvän olla se maku, se on nopea, mutta sitten se lähtee pois, sä haluat lisää ja sokerihumalassa piikki sillä ja tulee hyvä fiilis, mutta sitten se laskee, niin kuin lapsilla huomaa. Ja kaikki tuommoinen alkoholi, nikotiini, mikä tahansa, niin nopea, niin se ei välttämättä tuo niin sitä. Tiedätkö, mitä mä oon huomannut, että jos sä vedät yhden karkin, niin se kynnys, että sä vedät toisen karkin, on paljon niin kuin paljon alhaisempi, mutta jos sä oot silleen, että mä en vedä karkkiin, niin sä oikeasti, mä oon ollut tilaisuuksissa, missä on ollut tosi hyvää ruokaa, ja mä oon silleen, että en mä vaan vedä, että se on turhaa. Ensinnäkin se ei anna mulle mielihyvää pidemmällä tähtäimellä, mutta se, että jos mä menen, tiedätkö, aamulla sä heräät just, se on tosi niin kuin, kuisten sä näet sun vatsalihakset tälleen, se antaa mulle niin kuin hyvän fiiliksen pidemmällä tähtäimellä. Ja sit mä tuhon sen tälle yhden karkin takia. Niin mä oon silleen, skip it. No toi on hyvä. Tuo on tämmöinen tärkeä taito myöskin, mitä munkin pitäisi niin kuin asiakkaalle opettaa. Pysähtyy, miettiä sitä valintaa. Onko tästä mulle nyt pidemmällä tähtäimellä hyötyä? Tai kuinka pitkään mä oon iloinen tästä? Niin, tai mikä se on se lopputulema tästä? Onko tästä niin kuin hyvä olo, joka jää mulle, vai onko tässä hyvä olo ja sitten se niin kuin vie mulle jotain pois? Onko tässä joku riski? Tai miettiä, että tarvitsen mä tätä oikeasti? Jos sä oot syönyt hyvän ruoan, niin sitten mietit silleen, että okei, tuolla on sanotaan, vaikka joku voi laittaa vaikka 5 piipuuroa jälkiruuaksi, niin sitten on silleen, että no se on makeata, jees, mä söisin sitä muuten, mutta sitten miettii, no onko tämä nyt niin hyvää, että se asiassa, että mun tarvitsisi edes syödä sitä tässä kohtaa, mä voin tiputtaa nämä kalorit pois tästä. Ja sokerin kanssahan just on just silleen, että kun sä jätät sen sokerin pois, niin vähän ajan päästä sulle ei oikeastaan enää tee niin paljon mieli, että se on addiktoivaa. Tietysti. Ja sä maista, sun makuaistit niin kuin jotenkin korostuu, tai sä maistat niinku makeampana asioita, mitä sä et ehkä maistunut. Joo, ehkä siinä niinku oppii myöskin niinku tunnustelemaan niitä eri makuja. Ja toi on kans semmoinen tärkeä asia, mistä asioista sä saat nautintoa, sitä ruuasta,
myöskin niin, että sä nautit niistä eri mauista monipuolisesti siinä, että se ei ole vaan semmoista hiilarirasvamättöä, mikä on niinku luontaisesti ihmiselle sitä. Kroppa tietää, että siinä on paljon energiaa, sen takia se maistuu hyvällä, mutta sä voit syödä jotain terveellistäkin ja siinä on niinku niin, tai esimerkiksi niinku joku burgeri, jos sä valmistat sen himas, hyvästä jauhelihasta, tiedät sä teet itse sen. Tiedätkö, vaikka vähemmän rasvapitoisuutta siinä, ja sit sä teet sen saman burgerin himas, vaihat ne perussämpylät vaikka johonkin ruisleipään, niin. Tiedätkö, ja sitten pistät vähän niinku, käytät tabaskoa, tai ihan sama, mikä se sun juttu on siinä, mutta älä se mun pointti, että niin, et sä saat niin paljon, sä maistuu yhtä hyvälle, ja terveellinen ruoka on mun mielestä ihan hyvä makusta, jos sä osaat tehdä sitä oikein. Joo. Se ongelma on, että me ei osata tehdä sitä kyllä. Oikein. Joo, siihen joutuu kanssa. Mä kävin yhdessä vege-raflassa, tiedätkö, ne teki ihan törkeä hyvän niin kuin salaatin, ja siitä tuli tosi kevyt olo ja hyvä fiilis, ja sit sä oot silleen, wow, tiedätkö, että siellä ei ole hirveästi kaloreita, ja siinä oli paljon vitamiineja. Toi on hyvä asia, että noita tommosia ravintoloita tulee just, että se terveellinen ruoka on niin kuin se on tarkoituksella erityisen terveellistä, tai vaikka kasvisruokaa, ja sit saadaan uusia makoja, ja se on niin kuin laadukasta. Kasvisruoka on just hyvä esimerkki, että usein sitä on niin kuin jossain vaikka buffet-ravintolassa tai työpaikka ruokalassa, ja se on niin kuin sit usein tämä vaan niin kuin kasvispersio siitä ihan ruuasta. Nyt ollaan onneksi menty vähän eteenpäin siinä, että se on niin kuin oma hyvä ruokansa. Ja se niin, maistuu hyvää ja monipuolisempaa. On erilaisia, ihmiset käyttää enemmän niin kuin, tavallaan, no ihmiset käyttää enemmän kasviproteiinin lähteitä esimerkiksi. Se tekee siitä ruuasta niin kuin monipuolisempaa. Mun mielestä se laatu, niin kuin jos sä syöt lihaa tai kasviksi tai ihan mitä tahansa, se laatu pitää olla hyvää. Kyllä. Koska itse asiassa, jos sä teet niin kuin hyvän hampurilaisen, laadukkaan hampurilaisen, se voi olla oikeasti, se ei ole, sä et syö sitä päivittäin, mutta se voi olla oikeasti paljon terveellisempi kuin joku huonolaatuinen jotain muuta, tiedätkö? Se einesruoka ja tällaiset, näähän on ihan niin kuin skeidaa, mitä pitäisi oikeasti välttää. Ihmiset ei pitäisi syödä niitä. Mutta toi on hyvä, niin kuin siinä on täynnä niitä, tiedätkö, kaikki aineita. Joo, toi on ihan perus. Säilykkeet ja tällaisia. Kyllä. Ei ole, niin kuin mutta toi miettii, että vaikka sä teet sen hampparin, ja ei se välttämättä sitten välttämättä ole niin kuin sinänsä terveellisempi vaihtoehto, mutta se on kuitenkin terveellisempi vaihtoehto. Taas, jos miettii vähän pienemmällä. Syöt sä, ja portion size, jos sä pienennät sen. Kyllä, sä voit vaikka pienentää, mutta eipä sitäkään tarvitse miettiä, koska se, että sä teet itse sen hampurilaisen, siinä on vähän vaivaa. Sä joudut, niin kuin, se ei ole semmoinen niin kuin hetken mielijohteesta, että käyt mäkkäristä, autokaista, että hakee tosta vaan sen hampparin, vaan sun täytyy vähän valmistaa, käydä kaupassa, hakee ne ainekset, vaihtaa se pihmi, leikkaa salaatti, tehdä siinä, jolloin siitä muodostuu isompi tapahtuma. Ja se on yksi, sä et tee sitä joka päivä, koska oli aikaa siihen, sä et jaksa tehdä sitä joka päivä. Ja sitten kaksi, sä teet siinä asioita. Tavallaan sä saat siinä liikuntaa. Sä hippaat siellä kerrostalossa, jossa asut, täällä himmassa asut. Ne oot silleen, nyt tekis mieli hampparia. No vitsi, teen itse sen. No mä menen portaat alas sieltä, käyn kaupassa kävelen, se on tuossa lähellä, tuun takas portaat ylös. Siinä on heti vähän liikuntaa ja sitten sä teet pieniä juttuja siellä ja mietit, mitä sä teet. Ja saat siitäkin vähän erilaista nautintoa. Sä maustat sen ja kokeilet, että tää on vaikka mun 10 hampurilainen, mitä mä oon nyt tehnyt tähän, sanotaan vaikka vuoden sisään. Ja nyt mä oon löytänyt vihdoin tämän maustekoostuon, mikä on niin kuin nyt hyvä tässä. Ja siinä on niin kuin uutta sisältöä. Sä taas eri lailla nautit muusta kuin siitä mätöstä tai siitä ihan siitä ydinasiasta, vaan siinä on paljon ympärillä. Ja silloin se tekee sitten taas ruokailusta tämmöisen tapahtuman, ja ei se haittaa silloin, että se on niin epäterveellinen, vaikka kun et sä silloin sitä tee joka päivä. Et noita nautintoja pitääkin olla mun mielestä elämässä läsnä. Miten silleen muuten, että sä kuitenkin monitoroit niiden ruokatapoja, että se kuuluu osa siihen niin kuin palveluun, mitä sä annat. Katsotko sä muita asioita, esimerkiksi uni? Tai no joo. Mitä asioita sä niinku, mitä sä pidät indikaattorina, että meneekö sulla hyvin niinku yleisesti? Joo, personal trainer ei ole varmaan vaan liikuntaa, vaan joo, se on niinku siihen koostuu moni aspekteja, mä kuvittelen. Niin, joo, ja hyvä ajatella sitä, että se liikuntakaan ei ole vaan liikuntaa, vaan nyt on kyseessä se, niin kuin mun asiakasryhmällä tai joka sellainen haluaa pitää sitä hyvää oloa terveyttä yllä, niin se on niin kuin iso kokonaisuus. Se on se, mitä sä myyt periaatteessa. Niin, sitä siihen mä yritän auttaa ihmisiä, ja todellakin, kyllä mä seuraan siihen ruokapäiväkirjaan muun muassa, mä pyydän yleensä, että laittaa kellon ajan, että milloin on herännyt ja milloin on mennyt nukkumaan, niin mä näen, niin kuinka tavallaan se tuntimäärä siinä unissa ja niin tulee täyteen. Ja sitten mä tietysti juttelen tuosta palautumisesta asiakkaiden kanssa, tai juttelen ylipäänsä muutenkin, kun mä opin tuntemaan niitä, kun me ollaan pidempään yhdessä, niin kyllä mä huomaan niiden niin stressitasoja ja tiedän vähän, mitä kannattaisi
niin kuin muuttaa siellä. Että, mut sit toki aina paranee, mitä niin kuin tiiviimme ollaan niin kuin yhteistyössä. Mm. Mutta nykyään on kyllä kaikennäköisiä monitorointivälineitä. Että mullekin on tämmöinen Polarin aktiivikello. Ja tosi näppärä vehje. Tämä on oikeastaan, suosittelen kyllä, jos haluaa vähän elämäntapoja tehdä muutoksia. Mä oon oikeasti miettinyt ostaa tollasia, mutta sitten mulla ei ollut mitään niinku kokemuksia, että onko noin vaikeat käyttää. Tai siis, ei ole, kyllä näihin pääsee sisään sitten. Ja tota, yes. Niin, tässä on niinku sovellus puhelimen kanssa, millä sä voit seurata sun niinku sitä aktiivisuutta. Se laskee sulle niinku suurin piirtein, mitä askelia sä oot ottanut päivän aikana ja mitä liikuntaa sä oot harrastanut. Sä voit laittaa valikon tänne kelloon, että voit valita se liikunta, mitä sä oot tekemässä siinä. Ja sitten sä kerät siitä koko ajan kuontia, että miten sun päivä on mennyt, paljon sä oot tehnyt, vaikka poltunut kaloreita ja mitä. Sitten sä ehdottaa ihan, että mitä sun kannattaisi vaikka tehdä vielä, että vaikka pelaa biljardia 2 tuntia, niin sä saat 100% siitä aktiivisuudesta. Ja se niin kuin sinänsä on motivoivaa. Tai sitten kertoo, että mulla on itse asiassa itsellä jopa tähän liitettynä niin puntari. Ja mä mittaan jo omittamaan omaa painoa sieltä, ja sitten se tietää mun painonkin ja pystyy sieltä sitten ehdottaa, että hei kantsii, että syödä näitä ja kantsii näitä. Jättää välistä tai vaihdat tää hamppari vaikka tuohon ateriaan. Tuo on hyvä, sä oot vähän niinku ulkoistanut sun aivot silleen, että mun ei tarvi miettiä, mitä mun pitäisi tehdä seuraavaksi. Niin, tai mun ei tarvi tehdä sitä seuralta ehkä, ja tää niin, on tämmöisiä vaan kevyitä, helppoja vihkeitä. Niin, olla tämmöisenä niin kuin kelle tahansa, tää on tosi hyvä, mutta mä käytän tätä vielä työkaluna, eli monella mun asiakkaalla, tää on aika suosittu, niin on tämmönen, just samanlainen. Ja onko se on minkä hintainen about? No tää oli joku 130 muistaakseni, ja tota, kyllä se on semmoinen satsaus, mikä kannattaa tehdä. Ja varmasti löytyy käytetty niin varmaan niin kuin halvemmalle. Niin, tää on vähän vanhempi versio vielä, niin tota, ehdottomasti vaan. Mut vielä olen sanomassa siitä, että tästä on työkalu mukana, eli mulle, joka on tämmönen sosiaalinen verkosto siellä Polar Flowssa, eli siinä mobiilisovelluksessa, mitä mä käytän. Mä pystyn sieltä hakemaan kavereita, eli mun asiakkaat on sitten siellä mun kavereita. Mä näen niiden, jos ne haluaa sen jakaa vaan, niin niiden aktiivisuutta, niiden treenejä, niiden sykealueita siellä treeneissä. Periaatteessa mä voin katsoa sieltä, tai sitä unta, unenlaatua mä en itse asiassa tarkalleen nähdä, mutta aika tälleen tarkkoja informaatiota. Nice. Ja kun tämmöinen väline on käytössä, niin siitä valmennuksesta saadaan paljon tehokkaampaa, koska mä huomaan, että nyt se asiakas on vaikka lorvaillut siellä salilla, se on mennyt sinne paikalle, mutta eihän se sykkeet ole noussut ollenkaan. Tai sitten, että ei hittoa, että miten tässä treenissä se nousee. Soitat silleen, move, piipe, tietysti, alkaa. No, tietysti käydään läpi se asia sitten ja tota, niin löydetään ratkaisu sitten siihen, että miksi se oli vaikeaa, pitääkö muuttaa jotain tai niin, jotain muuta. Että nyt pitää vähän tsempata sitä vaikka tai muuta, mutta teknologia koko ajan kasvaa. Ja sen tämä niin on positiivinen niin kuin asia kuitenkin. Kyllä, tästä, koen, että tästä on paljon hyötyä. Vähän niin kuin Pokemon Go, tai mikä se nimi oli? Oliko se Pokemon Go? Pokemon Go oli. Sain jengi ulos. No, hei, mä tunnen friendin, tiedätkö, joka niin kuin löysi sen vaimon, tai siis tyttöystävän niin kuin Pokemon Goon kautta. Mä silleen, se oli kyllä jo uskomaton ja hyvä, hieno ilmiö kyllä. Ja totta kiva katsoa, kun semmoinen toimii. Monet pitää sitä vähän naurettavana, mutta kyllä mä itse se on, niin kuin tykkään siitä. Se on hauska tapa liikkua ulkona. Ai, pelaat säkin sitä? En mä oon nyt pelannut sitä, ei mulla ole siihen niin kuin aikaa. Aika, niin joo, joo. Kiinnostusta. Mä hoidan mun aktiivisuuden muulla tavalla. Niin. Se ei sitä käytä. Se olisi motivaatio lähde sulle mennä ulos kävelemään. Ja tehdä vaikka peruskestävyystason liikuntaa, ripeätä kävelyä, metsästä. Mitä siitä oli, että joku tyyppi laihti jotain 9 kiloa tai jotain tuollaista? Siis aktiivisuus lisääntyy ihan sikana, kun saat. Ja taas vireys kasvaa ja hyvä olla tulee. Niin miksei? Tuommoiset sovellukset on erityisen hauskoja. Ja varmasti noitahan tulee. On kaikki, kauan sitten oli tämä Zombie Run-peli, missä sä pystyt niinku puhelimen laittaa sen päälle ja laittaa kuulokkeet ja sitten ne zombit hänkii sun korvaa, kunnes sä juokset pakoon. Ja ne jahtaa sua sitten siinä niinku kartalla. Nice. Mutta Spotify on hyvä, tiedätkö? Siinä on sellainen, että voit, jos sulla on se maksullinen Spotify, musta tuntuu. Joo, mä en ihan varmaan ole se siinä toisessa. Mutta siinä on se juoksuapplikaatio, että sä voit lisää sitä tempoa, millä se biisi tulee. Mä en tiedä, onko se kaikille biisille, tai sitten niillä on niinku jotain run-playlisteja. Joo, siellä on semmoinen oma. Tulee, et kuinka monta step-pisteet minuutissa joo, tai mielelle, tai sekunnissa, en mä muista, mikä se. Noin vaan esimerkkejä, mutta tota, just hyviä esimerkkejä siitä, että kuinka tämä teknologia tulee tähän meidän liikuntaan, ja osaksi koko ajan se tulee, niin kuin teknologian lonkerot tulee meidän arkeen. Niin, mikä tekee varmaan sunkin duunista paljon niin kuin monipuolisempaa, että sä joudut olla jatkuvasti sille hereillä ja miettiä, että mitä mä pystyn tuoda uusia asioita. Joo, ja tota, toi tulee lisää mahdollisuuksia ja sitten toisaalta tulee myöskin sitä lisähän se vaikka työmäärään sitten valmentajalla toisaalta, mutta saa sitä työstä laadukkaampaa, niin sitten täytyy vähän sitten miettiä uudestaan niitä valmennuksia myöskin ehkä ja ehkä miettiä, että mitä sisällyttää mihinkin sitten, toi on niin kuin ehkä mun oman duunin kannalta, niin semmoisia asioita joutuu ottaa huomioon, mutta
toi on mielestäni kokonaisuudessaan hyvä asia, koska kyllä nämä tällaiset, kun niitä seuraa tätäkin rannekettä, niin se on motivoivaa. Mm. Se on pieni asia, joka on tämä terveys on sun mielessä joka päivä tässä, niin silloin se ohjaa sua tekee alitajuntaisesti myös terveellisiä valintoja elämässä. Mm. Ja silloin sä teet niitä automaattisesti, et uhraa ajatuksia liikaa sille, vaan se tapahtuu itsestään, niin se on entistä helpompaa. Terveys on sellainen asia, mitä yleensä ihmiset kompromissoi ekana, jos oikeasti mietit. No joo, se. Koska silloin, kun sä ostat ruokavalinnoissa, tai yleinen semmoinen perusmaallikko, että sä miettii ruokavalinnoissa, jos ostaa halvempaa ruokaa, tai huonolaatuisempaa ruokaa, ei välttämättä halvempaa. Se on niin kuin kiistä, no, riippuu vähän mitä vetää ja niin edelleen. Mm. Mutta siis, jos ostaa, niin kuin pistää huonolaatuista ruokaa sisään, nukkuu huonosti, on huono ryhti, tiedätkö, eikä korjaa sitä asiaa, ei halua maksaa harrastuksesta, tai eihän sekään ole ongelma, mutta se ylipäätään se, että miten niin kuin ihmiset kohtelee sitä niin huonosti, tiedätkö, yleisellä tasolla. Mä en, niin kuin... Joo, koska se kehon viestihän on, se ehkä mieltä niin kuin ihmisenä mun mielestä vaaditaan tosi paljon, yleensä vaikka työelämässä, ja sitten on kaikkea, ja meillä on tätä myöskin huonopuolisin teknologiassa on se, että se on koko ajan meillä tässä ympärillä läsnä. Koko ajan kaikki hälytysääniä ja viestejä ja kaikki. Joka puolelle tulee aistiärsykkeet. Musiikki soi korvissa. Se on niin kuin stressaavaa. Sulla on se hermostikin siellä niin kuin heränneenä ja koko ajan sulla on se niin kuin taistele tai pakene reaktio päällä, niin se väsyttää. Niin sä haluat päästä lepoon. Sä haluat tehdä nopeasti sen päivän isomman suorituksen, eli työpäivän jälkeen. Nopeasti kauppaan, että haluat käyttää liikaa. Väsyttää, että sä et jaksa käyttää liikaa energiaa siihen, että mitä sä ostat sieltä. Ja siis karkit on vikana siellä venäämässä sua. Niin, sulla on nälkä siinä ja kaikkea jo. Niin, se tietysti on suunniteltu niin, että se kauppa myy, niin on ne jaoteltukin se myymällä sillä tavalla. Mutta sit sä valitset sieltä helppoja ratkaisuja ja sit varsinkin jos nälkäinen, niin tietysti ihan tämmöisiä selkeitä asioita. Mutta ne niin kuin on ne, mitkä ohjaa sinne huonoon suuntaan. Ja tosiasia on se... Tämä matriksi on mennyt siihen, tietysti, että sä teet vaan huonoja valintoja. Niin, joo. Siis siihen kannustetaan, koska se on helppoa tapaa käyttää rahaa jonkun toisen business kasvaa. Näin. Joo. Mutta ja, koska sua väsyttää ja sä haluat lepoa, niin sen takia tulee noin huonot valinnat sitten tehty. Ja ei jaksa tehdä sitä liikuntaa, koska sohva kutsuu. Se oikeasti kutsuu, sua väsyttää. Mutta tosiasia on se, että sua ei väsyttäisi niin paljon ainakaan, jos sä harrastaisit sitä liikuntaa, koottaisit sun kuntoa, sun kestävyyskunto paranisi, sä jaksaisit sietää sitä stressiä vähän enemmän, sä olisit virkeämpi. Silloin sulla on enemmän energiaa nauttia siitä hyvästä ruuasta, kun sä jaksat valita ne hyvät valinnat sieltä duunista, sä jaksat laittaa sitä ruokaa, jaksat ehkä opetella nauttimaan siitä, jaksat tehdä muita asioita, mitä sä nautit, koska sua ei väsytä, se sohva ei kutsu enää. Tiedätkö sä ruoanlaitosta, kun me puhuttiin, että okei, se vie aikaa ja niin edelleen. Mutta se on tosi paljon, miten sä priorisoit asioita. Sä voit tehdä asiat oikeasti fiksusti, helposti. Ja silleen, että se niinku menee just siihen sun päivään sopivasti. Et jos sä aina peset sun lautasen, mieluummin kuin sä jätät semmoisen pienen ison kasan siihen, niin se on niinku paljon helpompaa. Joo. Kaikki on noita, nämäkin on, mistä mä oon puhuttu, tapoja. Ja sun pitää saada niitä tapoja aikaiseksi. Mitä mä oon huomannut niinku urheilun kautta, on se että et monesti, kun sä haastat ittees, sä pistät ittees niinku epämukavaa alueeseen, niin sit sä huomaat, ja sä oot valmis tekemään sen pienen epämukavan asian, askelkyykyn tai jonkun muun asian, niin sit sä oot silleen, että sä jaksat tehdä muitakin asioita, tai sä totut siihen, että sä teet jotain epämukavaa, ja sit myöhemmin saat endorfiini siitä, tiedätkö, tämmönen tietynlainen aivojen asettaminen, että okei, mun pitää tehdä jotain duunia, että mä saan hyvän fiiliksen siitä. Ja toi tuli mulle mieleen thai-nyrkkeilys. Mä menin yhdelle tunnille, ja siellä oli yksi tämmönen tosi old school opettaja. Se sanoi, että mä en opeta teille niin paljon tekniikkaa, mutta mä opetan teille semmoisen taistelusielun tai hengen. Et silloin kun on vaikeeta, pidä semmoinen taisteluilme päällä. Älä näytä heikkouttas, vaan tiedätkö, suck it in ja go through, tiedätkö? Suck the pain in ja go through. Kyllä. Ja me tehtiin semmoinen tosi rankka treeni, missä me niinku jatkuvasti, me tehtiin lopuksi, niinku, siinä oli tosi semmoinen iso circuitti, missä me tehtiin niinku erilaisia juttuja. Ja lopuksi me tehtiin 5 minuuttia putkeen niinku vatsoja. Ja siihen mahtuu niinku monta vatsaa. Ja sanoi, että mä en halua kuulla mitään ääniä ja mä en halua nähdä mitään heikkoja ilmeitä. Ja siinä vaiheessa mä vaan keskityin 2 asiaan. Hengitä ja tee tätä. Koska jos mä en hengitä, niin mä en pysty tehdä meidän maitohapoille, tietysti mä oon silleen. Mä älyn kuitenkin sen verran kehosta, että pitää hengittää. Monesti kun me tehdään niitä liikkeitä, me hengitetään ja me menetetään enemmän energiaa siinä.
pää, näyttää siltä, että sun pää räjähtää, mutta siis kun oppii hengittää ja pitää sitä hengitysfloatsin, niin mä keskityin vaan siihen ja mä tein sitä. Kyllä. Ja mä en ole sellainen henkilö, että mä tykkään tehdä vatsoa. Just sen takia, että vatsot ei ollut ikinä mun niin kuin, joo, vahvuus joo, ylipäätänsä. Mutta sitten mä vaan tein niitä vatsoja ja sitten siinä lopussa mulla tuli semmoinen oivallus, että mä en ole niin paljon asioita, mitä mä haluan tehdä ja mä jätän tekemättä, mikä mun pitäisi tehdä. Kyllä. Vaan sen takia, että se on epämukavaa. Joo. Ja mä tein nyt just sellaisen asian, mitä mä en ikinä tekisi, koska mun, periaatteessa mun personal trainer, se coachi siinä, pisti mut tekee silleen, ja iso silleen, että se pakotti mut siihen, vaan mä olin valmis jotenkin, mä opin sen filosofian siitä, että hei, mä oon valmis menee vastaan, ihan sama vaikka tää tuntuu pahalta, tietsä, mut siitä tulee lopuksi niin paljon parempi fiilis. Kyllä, toi on hyvä, hyvä esimerkki siitä, että miten sä otat sieltä liikunnasta asioita sun arkielämään, ja just hippaa tollasen, hetkonen, siinä hyvässä fiiliksessä, siinä niin kuin varmasti mietit noita just sen treenin jälkeen, tulee ne endorfiinit, sulla on se niinku treenihaju päällä siinä. Mm. Niin sit sä mietit, että hitto, tämän voi soveltaa, että mulla on just näitä epämukavia asioita, mitä mä en halua tehdä, mutta on pakko tehdä, että mä pääsen eteenpäin ja tuot sinne arkeen. Tuo on aivan, aivan loistava tommonen niinku warrior spiritti siellä, eli suorituksessa sä keskityt siihen suoritukseen sen sijaan, että keskittyisit siihen, että se on tosi raskasta, vaan siihen, että okei, mä teen tämän, mä pystyn tähän ja mä teen tämän, niin silloin sä ylität itses. Mm. Ja tämä sama ajattelutapa sun elämän haasteissa, ja sä pääset eteenpäin niistä. Tai tuolla asenteella sun niin kuin arki muuttuu helpommaksi, kun sä tiedät vaan, että mun tarvii vaan nyt tästäkin eteenpäin suorittaa nyt enää tää torstai ja perjantai, tehdä ne täysin duunia, mutta sen jälkeen mulla on ansaittu lepo. Nyt mä keskityn vaan sen työntekoon, enkä siihen, kuinka ikävältä se tuntuu, ja mä jaksais, vaan nyt mä vaan painan sen läpi. Sitten mulla on sitä lepoa, ja mä tiedän, että se on tulossa. Mm. Mä tykkään käyttää itse justi tuollaista vertailukuvaa, kun toi, että kuin kylmään veteen menisi. Ja se on aika hyvä semmoinen esimerkki siitä, että jos olet käynyt avannossa tai uimahallilla, niin tällaisessa kylmävesialtaassa, niin se on semmoista tosi kylmää, tuntuu erittäin epämiellyttävältä ja sä et niin kuin halua mennä semmoiseen kuusasteiseen veteen, koska se on kylmää. Se on luonnollisesti moni pelkää kylmää. Kylmys on, tai kylmä on semmoinen niin kuin kipu, mikä on tosi epämukavaa. Joo, ja se on niin monelle eri tavalla epämukavaa. Kyllä, tiedätkö? Kyllä. Ja se on, just, joo, ja se on niinku, vähän niin kuin kipu, mutta se ei kuitenkaan tapa sua. Ja sitten kun sä uskallat mennä sinne ja joku on kertonut sulle, että sä tiedät, että tämä tekee hyvää, virkistää, se tekee sun keholle hyvää. Ja sä menet sinne ja oot siellä hetken, just vaikka puoli minuuttia, niin sulla alkaa se kylmyys hellittää ja alkaa tulla jo semmoinen hyvä tunne siellä. Ja sä huomaat, hengitys. Että okay, se hengitys on semmoista pitkää hengitys, se ei ole semmoista... Kyllä, joo, se eka shokki tulee. Siinä on just hyvä semmoinen, kun sä menet sinne. Mä suosittelen nyt jokaista menemään kylmäaltaan, se jos vaan pystyy. Nyt pysättäkää tää, menkää kylmäaltaan. Koskaan sinne uimahallilleen saman tien kylmäaltaan. Se. Yes. Nyt ei olla kaukana, merivesi on kylmää kans, mutta katsokaa, että joku katsoo teidän perään. Kun ja älkää olko kännis silloin, niin. Sit se on ongelma. Joo, mutta huomaa, että tuonne tulee se shokki, kun menet sinne veteen ja koko vartalo on siellä, niin hengitys vähän saapaantuu ja sitten pitää vaan hengittää syvään ja sitten sä alat rentoutua ja se alkaa tuntua hyvältä. Ja sä huomaat, että se, mikä aluksi oli vaikea ja epämiellyttävä, niin se alkaa tuntua ihan kivalta ja tässä pystyykin olla. Tulee sellainen fiilis, että hei, mä selviin tästä. Mm. Ja sitten sä menet sieltä pois ja oot siinä pinnalla sitten ja huomaat, että tulee pieni jälkivaikutuksia, mutta huomaat sen jälkeen, että oh, vitsi, mikä hyvä fiilis tästä tuli. Ei vitsi. Aika tiukalta tuntuu, mutta mä haluan mennä tuonne uudestaan kyllä kohta. Kiin vaikka sauna sekä tai toisessa on taas. Tai sit vaan suoraan uudestaan. Mutta silloin sä huomaat, että tuossa on se sama, mitä sä niinku arkeenakin haluat. Tai elämänhaasteista selviytymistä. Kun sä meet johonkin, varmaan jokaisella on tommosia kokemuksia. Että joku tuntuu vaikealta joku asia. Sä rupeat tekemään sitä. Hirveä shokki siinä. Sä et oikein tiedä suuntaan. Mutta sit sä löydät sen suunnan, löydät sen flow-tilan siinä. Mm. Ja sit sä huomaat, että ei vitsi. Tänäänkin päästiin asiassa eteenpäin. Tän saman asian voi tehdä huomenna taas uudestaan. Ja just toi, toi kylmä vesi on jotenkin niin fyysisesti raskasta tietyllä tapaa, niin kuin se ajatus itsessään mennä. Sä herää aamulla, sä oot niin kuin ollut hyvässä vuoteessa, niin, mikä on lämmin, ja sit sä meet siihen, niin kuin kylmä suihku ylipäätään. Niin, se on sitten sama asia, jos ei ja, niin kuin pääse kylmä altaaseen, niin kylmä suihku on yhtä niin kuin tuskallista. Henkilökohtaisesti mä oon sitä mieltä, että se kylmä suihku on vielä pahempi, koska se kylmä vesi on kuitenkin se veden paine, joka rentouttaa, ja sit siinä koko vartalo on siinä kylmässä, mutta sitten se kylmä suihku on niin semmoista roiskivaa ja varsin epämukavaa. Mutta kyllä, jos sä menet aamulla... Saa saman efektin siihen. Joo, se kyllä päivä lähtee käyntiin, otat sen kylmän suihku heti aamusta, niin et sä enää kaipaa sinne sänkyyn, vaan sä valmis lähtee tekemään niitä juttuja. Joo, siis verenkierto, kahvi, tiedätkö, heti sen perään kahvi. Ja sitten se juttu on siinä, jos sä menet lämpimään suihkuun, se on mukavaa, mutta sitten kun sä lähdet sieltä suihkusta pois, niin sun kämppää aikoo olla...
paljon kylmempi, tai se lämpötila siellä kämpässä on paljon alhaisempi verrattuna siihen kuumaan suihkuun, kyllä, joten sulla tulee semmoinen tosi ärsyttävä fiilis, mutta jos sä lähtisit niinku kylmästä suihkusta sun kämppään, niin se on paljon lämpimämpää, jos sä otat vaan kuuma kahvi siitä ja sitten tiedät sä, että voila, tiedät sä, että niinku taikaa tapahtuu. Toi on hyvä, että aamu on aika tärkeä asia. Aamurutiini ja tämmöiset rituaalit. Mitkä on sun mielestä, annat sä jotain niinku tipsejä noihin aamurutiineihin? No nyt en ole kyllä viime aikoina asiakkaille näistä puhunut, mutta pitääpä itse asiassa ottaa puheeksi. Kyllä tärkeät asiat on kyllä se, miten se aamu lähtee, miten päivä lähtee käyntiin. Jokainen tietää, että miten maanantai lähtee käyntiin, niin se usein vaikuttaa siihen koko viikkoon. Mm. Ja sama homma se, joka päivän se voi vaikuttaa, että miten se aamu lähtee käyntiin. Nyt jos miettii tota esimerkkiä, sä herät aamulla, se herätyskello soi, sä oot siellä mukavassa lämpimässä sängyssä peiton alla. Ja sit sä oot, ei vitsi, nytkö se soi, ja moni menee niin, että se herää, käy laittaa sen torkun päälle, jatkaa uniin. Ja sit sä oot epämukavassa tilassa siinä aamulla, sä tiedät, että ei vitsi, kohta pitää nousta. Vielä mä ajattais uni, mutta mä en saa sitä enää. Ja tiedätkö, toi torkku on semmoinen illuusio, se mikä sä luulet, että sulla tulee parempi fiilis, mutta sulla ei tule. Sulla tulee huonompi fiilis, koska sulla on 10 minuuttia vähemmän aikaa nyt tehdä ne, mitä sä olisit voinut tehdä kolmessa tietyn ajan sisään. Ja sä et saa sitä, joo, sä et palaudu sinne yhtään sen enempää. Sulla tulee vaan se tunne, että ei vitsi, kohta mä joudun lähteä täältä sängystä ylös taas. Joo. No siinä on yksi huono fiilis, minkä sä saat. Sitten sä menet sinne suihkuun, sinne lämpimään suihkuun. Ja nyt sulla on luultavasti tullut vähän kiirekin mennä sinne suihkuun, koska sä oot ottanut sen torkun. Jos sä oot lämpimässä suihkussa, sä oot pidempään siellä, mutta jos sä oot kylmässä suihkussa, sä oot niin pitkään siellä. Joo. Säästät aikaa. Joo, ja taas haaste siinä, että sä menet sinne suihkuun ja haluat nauttia siitä ja huomaat, että ei vitsi, täältä pitää lähteä pois kohta. Nyt mä sain vasta just lämpimäksi. Ja sitten sulle tulee taas toinen huono fiilis siinä päivä. Et ei vitsi, taas tänne kylmää ja vitsi, tää huono päivä lähtee taas käyntiin tällä. No mitä jos sä tekisit mieluummin silleen, että kun se herätyskello herää, naps, sä nouset heti vaan ylös, et mieti sen kummempia taas, et mieti kuinka raskasta on jäädä tai nousta ylös, tekisit mieli jäädä siihen, vaan että nyt pitää nousta, sammuttaa tuo herätyskello, ottaa tuo pyyhe tosta, mennä sinne suihkuun, tai vaikka tehdä joku pieni aamujumppa tai mitä sä nyt teetkään, mutta sä menet suoraan sinne kylmään suihkuun, suihkutelet siellä, sä et halua viipyä siihen kauaa, ja oot valmis, lähdet pois, sä oot käynnistynyt hyvin, oot matkalla laittanut vaikka kahvinkeittimen päälle, meet nauttii sitä aamukahvia, mikä on sun hyvä rutiini siinä, tai mitä nyt haluatkaan aamupalalla nautiskella. Ja sitten, kokeilepa eroa, niin huomaat kyllä, että päivä lähtee paljon mukavammin käyntiin, sä oot valmis päivän haasteeseen. Ja jos sä herät vielä joskus 5 tai 4, 4:30 tai 5, että sä pystyt... Saat sellaista aikaa, missä ketään ei häiritse sua. Ketään ei soita sulle, sun Instagram ei soisi sieltä, tiedätkö, mikään muu ei soisi sun, vaan oma aikaa, sä pääset tekemään asioita. Ja ylipäätänsä niin kun, mä uskon myös siihen, että sun pitää luoda ympäristö sellaiseksi, että se motivoi sua. Totta kai, tiedätkö, sulla pitää olla sellaisia, niin kun, että siisti, loogisuus. Mulla on tosi paljon niin kuin, tällaisia muistiinpainon välineitä, tietysti, missä mä vaan kirjoitan asioita silleen, että mulla on silleen, tulee jotain mieleen, ja sitten mä vaan kirjoitan sen, tietysti, teen tollaisia niin, logisia. Tavallaan niin kuin joku järjestelmä tuossa. Järjestelmä. No, ihmismieli tykkää luonnollisesti tietysti säännöllisyydestä ja tommosesta siisteydestä, se on niin kuin merkki turvallisuudesta. Me ollaan eläimiä, niin ihmiskeho toimii kanssa tuolla tavalla. Et se rakastaa turvallisuutta, säännöllisyyttä, ennustettavuutta. Sellaisia asioita sun pitää niin kuin pitää lähellä koko ajan. Se auttaa sua, taaskaan ei mene energiaa niin kuin improvisointiin tai liikaa miettimiseen, vaan kaikki toimii automaatiolla, kun pitää ne. Ja ne pysyy siellä, kun kaikki on, asiat, jotka on säännöllisiä, niin kuin sellainenkin asia, että just vaikka se venyttely 10 minsaa, niin jos teet sen 3 kertaa viikossa, voi olla haastavaa aluksi laittaa se 3 kertaa viikkoa, mutta joku hammaslankaaminen, teet sitä joka päivä, niin sit sä nopeasti muuttuu, että sä haluat heti mennä sitten tekemään sitä hammaslankausta vaikka, koska se, että se joka päivä, se on niin säännöllisempää vielä kuin tuommoinen vähän harvempi asia, niin se jää helpommin sulle niin kuin tavaksi myös. Ja sitten se on automaatio, että taas käytä energiaa siihen, vaan sä menet unisenakin jo tekee sitä. Jos me mietitään ihmisenä, että me ollaan, asiat mitä me tehdään nykyään, sä oot personal trainer ja asut missä asut, tietsä, ne johtuu just siitä, että sä oot tässä tilanteessa, sä synnyit Suomeen, sun lähtökohtaa, sä et valinnut sun lähtökohtaa, sä et valinnut mitenkään, tai mitä toi tapahtui ylipäätänsä on tosi mielenkiintoinen, mutta sit niin kuin your surroundings makes you, tiedätkö, niin kuin sun ympäristö tekee susta just sen, mikä sä oot. Nyt jos sun ympärillä on vaan kakkuu ja epäterveellisiä niin kuin asiat, jotka tekee, niin kuin pistää sut epäterveelliseen tilaan, tai sille, mikä ei motivoi sua liikkumaan,
mikä motivoi sua vain syömään niin kuin tietynlaista ruokaa, rasvasta ruokaa. Sulla on koko ajan karkkia tälleen, mutta jos sulla on hedelmiä, tiedätkö? Mm. Kun sulla on nälkä, niin sit sä otat sen hedelmän. Et just tällaiset, niin kuin, mä uskon siihen, että monet asiat on sellaisia, että sun pitää luoda sun ympäristö siihen, että se motivoi sua tekemään niitä asioita, mitä sun pitäisi tehdä. Joo, toi just liittyy niihin, vaikka mullakin asiakkailla on ruokapäiväkirjoja ja muuten käsittelee tätä ruokavalioa, niin tommosia asioita tulee just puhuttuu, että tota, niin laittaa saataville ne hyvät asiat ja pistää pois näkyvistä ne niin kuin huonot asiat, eli ne karkit sinne kaapiin tai älä osta niitä sieltä kaupasta valmiiksi ja just tollasia, että älä valitse, pidä se mäkkäri poissa tai hei se poissa ja tee itse se hamppari tai mene jokin toiseen hamppariin. Yhdelle pariskunnalle mä tein semmoisen, että niillä oli vaikea, kun ne halu nopeasti, tai tuli himaa jostain, ne usein kävi siellä autokäistä siinä mäkkärissä, joka oli ihan vieressä, niin mä sanoin niille, että hei, voitte nauttia kyllä tätä mäkkärisafkaa ihan kuin miten haluatte, mutta nyt toi lähimäkkäri, niin ette käy siellä enää ollenkaan. Bännäs. Niin, semmoinen toimii. Sitten sä, niinku, sä tiedät, että okei, mä voin mennä mäkkäriin, jos mä haluan, mutta me luvattiin nyt toisillemme ja tuolle valmentajalle, että emme mennä tuohon lähimäkkäriin, niin mennään tuonne pidemmälle sitten. No ei kyllä jakseta, mennään sittenkin. Siinä herää sille, että itse kyllä tämä mieluummin kyllä tuonne kauppaan vaan hakee oikeasti kunnon ainekset. Ja tästä kun toistuu monta kertaa, niin sä hiippaat ennakoida sen, että sä oot tehnyt sen ruoan valmiiksi, että kotona ottaa sitten se ruoka. Ja sä löydät niitä tekniikoita, että miten sä voit valmistaa jonkun asian nopeasti tai niin, fiksusti. Niin, sä teet sitä paljon, just näin. Joo. Nyt on ruokajuttu aika mielenkiintoinen myöskin, koska mä en itse nauti siitä ruoanlaitosta niinkään, vaan mä yritän vaan tehdä silleen nopeasti. Okei. Okay. Ja puoliso tietysti haluaa hyvämmäköistä ruokaa ja minäkin sillä kyllä kelpaa kaikki, mitä mä teen tietysti, mutta... Mutta tota, se hyvänmaksuisen ruoan tekeminen on mulle jotenkin haastavaa, niin mä mieluummin vaan pyrin tekemään sit nopeasti sen safkan. Ja mulla on tiettyjä semmosia listattuna tiettyjä ruokia, mitä mun on helppo vaan tehdä. Ja mä tiedän, että oikein toi on hyvä ja toi on hyvä, tää on hyvä kasvisversio, mä otan tuon. Sit se on niinku nopeita tehokasta. Mut sit taas mun puoliso tykkää nauttia siitä ja kokeilla vähän eri juttuja. Ja sit käyttää aikaa, se on niinku harrastus enemmän sillä, että jokainen voi suhtautua tuohonkin eri tavalla, kunhan se on sellaista niinku nopeita tehokasta tai sitten, että sä nautit siitä. Mulla on sama juttu kuin sulla, että on tietty ruokajutut, mitä mä tykkään tehdä. Mä oon ollut ravintolassa töissä tai siis pizzeriassa ja tälleen, ja sit mä tein siellä niinku omia versioita kaikkea. Mut se riippuu aika paljon just siitä, että paljon sulla on aikaa siihen pistää niinku ruoanlaittoon. No, kaikkein ei ole aikaa, että sulla ei ole aikaa luultavasti arjessa siihen liikuntaan 5 kertaa viikossa ja laittaa sitä ruokaa 3 kertaa viikossa. Ei todellakaan, niin vähän pitää miettiä noita, että miten sä... Ja se opintokaari, tiedätkö, eka kertaa, kun sä teet ihan mitä tahansa, mitä sä teet, vaikka lihapullia, tai mikä on mun mielestä tosi helppoa ja hyvä makuisesti, mitä mä teen niin kuin itse lihapullia. Niin. Mä tykkään niistä valmiista versioista, vaan niin kuin itse tekee siitä oikeasti lihasta. Niin. Niin se eka kerta aina vie ihan törkeän kauan aikaa, mutta sitten 3. ja 4. kerta saat vaan bum bum bum. Sun ei tarvitse miettiä sitä asiaa, kyllä. Se on tosi hyvä. Mutta mä haluan puhua vielä toisesta, niin kun tultiin taas tähän ruoka-aiheeseen, niin mitä mieltä sä oot paastoista? Mä oon itse tehnyt semmoista intermittent fasting, IFA. Mä en ole silleen pudottanut painoa, mutta mulla on tullut enemmän lihasmassaa ja lähtenyt... Tosi paljon niin kuin rasvaa verrattuna mun edellisiin versioihin. Joo, toi on ihan tutkitusti tehokasta kanssa nyt. On aika trendi juttu itse asiassa tällä hetkellä. Mutta taas tämmöinen trendi juttu ja jollekin toimii, jollekin ei. Mutta toi on, asia on siis just intermittent fasting, eli osittainen paasto. Suosituin siitä nyt on tuommoinen, että sä syöt, kaikki mitä sä syöt, niin 8 tunnin aikana sun vuorokaudesta ja loppuaika menee niin kuin paastolla. Siinä sit usein sallitaan niin kuin kahvi tai joku vesi. Niin, vesi tietysti ja BCAA vaikka, eli harkitusta ja mennä hapot sitten, jos haluaa vaikka lihasmassaa kasvattaa. Mutta tuo on suosittu tapa tiputtaa painoa, koska sun ei tarvitse niinkään miettiä niin tarkkaan, mitä sä syöt, mutta se aika vaan, milloin sä syöt mitäkin. Se on se tärkeä homma. Ja jos se sun kalenteri toimii tuommoinen ratkaisu, niin totta kai sitä kannattaa käyttää. Mutta jollekin voi olla vaikea sitä arkeen ottaa tuollaista, kun sun täytyy miettiä, että sä syöt kuitenkin siinä tiettynä aikana, että sä et voi vaikka aamupalana syödä tai niin. Näin, mun mielestä on hyvä, koska yksi isoin ongelma ruokavalion liittyen on se, että me syödään enemmän. Me ollaan niin kuin venytetty meidän vatsaa tai sitä vatsalaukkuu tai mihin se ruoka menee. Ja sit kun IFS se niin kuin kutistuu ja sit sä tuut paljon, niin kuin, sun vatsa täyttyy paljon nopeammin. Niin kuin, ja sitten mä en puhu nyt, niin kuin, on taas tietysti niitäkin ihmisiä, jotka tarvista kaloria, pitää syödä enemmän, että se riippuu. Mä puhun itsessäni, että mä oon tämmönen, joka tykkää tosi paljon hiilareista, että mä rakastan karkkia, mä rakastan niin kuin, riisiä, pastaa, leipää. Niin, ja sitten mä pystyn syödä tosi paljon. Mä pystyn aina
työntää itteni eteenpäin syömällä jotain, tietsä, mä voin vetää loppuun ton pizzan, tietsä. Vaikka se puolikas riittäisi, niin mä voin helposti vetää se toisen puolen, vaan sen takia, että no, voi vetää tämän, joo, tietsä. Niin mulle toi on niin kuin auttanut se, että mä oon saanut portion sizeit niin kuin paljon pienemmäksi, niin se itsessään on saanut mun pudottaa painoa ja saada enemmän niin kuin lihasmassaa. Niin, ja... joo, toi on ohjannut siihen. Joo, toi on, tota noin, niin, ja joo, sit mun ei tarvi miettiä silleen, että mä en voi syödä karkkiin. Mä oon silleen, mä syön karkkiin, mutta mä yritän sitä tietoisesti vähentää. Mutta sit mä ajattelen silleen, että okei, mä en saa syödä karkkiin. Monesti jos ajattelet, että mä en saa tehdä tätä, niin se jotenkin motivoi sua tekemään sitä enemmän. Joo, toi ei ole tehokas tapa tehdä asioita. Ei ole yhtään tehokas tapa. Joo, se pitää miettiä vähän eri lailla. Mutta tosiaan joo, tuossa on osittain vastaus monta hyvää terveysvaikutusta. Just toi tavallaan, että se keho vähän puhdistuu, se vatsalaukku pääsee tyhjenee ja pienenee ja antaa vähän taukoa silleen. Sitten sä et syö yleensä niin myöhään sitten, että niin kuin verensokeri niin kuin jäisi koholle. Ihmisellä käy silleen, että jos liian myöhään syö, niin se jäisi verensokeri koholle ja laskee vasta myöhemmin sitten. Koska me valmistaudutaan niin kuin nukkumaan menemiseen, niin siinä tulee luontaisesti vähän taukoa siihen sitten. Ja niin, tommosia esimerkiksi nyt on hyviä vaikutuksia sillä, mutta toi on taas asia, mikä on just sulle toiminut ja sä oot saanut tollasia huomioita siellä ja sä on ohjannut sun muitakin valintoja, koska on taas tämmönen terveyteen liittyvä juttu, mutta se on vaan yksi keino niin kuin monen joukossa. Tässä on tullut aika hyvin niin kuin eri syitä, että miksi kannattaa investoida terveyteen ylipäätänsä. Ja personal trainer on ehkä yksi sellainen investointi, mitä monet ei halua tehdä. Ja kokee silleen, että no en mä tarvi, kyllä mä ymmärrän, että pitää liikkua. Kyllä mä ymmärrän, että pitää syödä hyvin. Me kaikki tiedetään näistä hyvistä hyveistä. Joo. Niin haluatko vielä niin kuin kiteyttää periaatteessa, että onko personal trainer ei ole vaan se, että henkilö, joka kertoo sulle, sun pitää liikkua, sun pitää syödä oikein, vaan löytää niitä ehkä ratkaisuja. Joo. Niin, tai se tuki ja apu siinä, koska kyllähän nyt, jos nyt miettii lopulta näitä asioita, niin se on oikeastaan hyvin yksinkertaista. Ei ole niin kuin vaikeaa syödä terveellisesti. Syöt monipuolisesti värikästä ruokaa. Noin yksinkertaisesti se on. Sitten käyt säännöllisesti liikkumassa. Et sä periaatteessa tarvitse tuon kuumempaa. Noin niin kuin kuulostaa niin kuin puhuttuna aika yksinkertaisilta, mutta se, että miten sä saat itse sinne paikan päälle. Tai miten niistä tulee mielenkiintoisia merkittäviä. Just näin. Ja miten sä niin kuin saat siitä säännöllisen rytmin, joka pysyy. Sun pysyy se motivaatio siellä. Niin sitä varten sun on se valmentaja, joka auttaa sua rakentamaan siitä liikunnasta ja terveellisestä elämästä osan sun elämää, sun arkielämää, että se muuttuu isoksi kokonaisuudeksi, sun hyvinvointi paranee. Eli se lopputulos on oikeastaan, että sä käytät rahaa siihen, että sä saat hyvinvointia. Sä oot käytetty sun ajan tehokkaammin siihen, että sulla on parempi olla. Se on oikeastaan, jos nyt lyhyesti haluaa sanoa, niin aika selkeä, mitä varten sä haluat sen valmentajan hommaa. On eri syitä sitten muilla, joilla saattaa olla tiettyjä tarkkoja tavoitteita, että mitä ne haluaa urheilulta saavuttaa, mutta mä haluan nähdä noita asioita just on terveyden kanssa. Ja mun mielestä on hyvä, että toi, mitä me tarvitaan yleisesti niin kuin enemmän niin kuin maalikot, me normimaalikot. Meidän tavoite ehkä pitäisi olla enemmän se, että me halutaan elää terveellistä, pitkää ja mielekästä elämää tai merkityksellistä. Kyllä, ja se on koko ajan haastavaa tässä meidän yhteiskunnassa nykyään, koska meitä vaaditaan niin me paljon. Meidän huomiota vaaditaan paljon. Töissä meiltä vaaditaan paljon. Ja ihan niin kuin kaikki, siis jos meille mainostetaan jotain, meille halutaan myydä jotain, niin meidän huomioon vaaditaan paljon. Ja ehkä viimeinen pointti myös se, että salilla voi tehdä monia asioita väärin kanssa. Sä voit rikkoa itseäsi ja oikeasti hengen vaarallisiakin asioita. Jos sä kykkäät väärin tai jos sä teet maven väärin, sä rikot sun selän. Niin, kyllä siis väärin harjoittelemalla. Jos et tiedä mitään siitä saliharjoittelusta, niin edes yksikertaisen valmentajan kanssa kyllä auttaa siihen, että sä pääset vähän sisään siihen harjoitteluun. Eli tiedät vähän, mitä sun kannattaa tehdä siellä, millaisia asioita ja miten ne tietyt jutut tehdään turvallisesti. Siis kuntosali on niin vaarallinen paikka. Niin, mutta onneksi meillä on YouTube, joka kertoo kaiken totuuden, että se ei Google ylipäätänsä. Hei, jos joku haluaa ottaa yhteyttä suhun, niin mitä sä teet? Onko sulla Snapchattia, Instagramia? No mä en... on mulla Instagrami kyllä. Se on ihan vaan Sami Aaron kahdella N:llä. Mutta mä en... hauskasti mun ideologiaan kuuluu semmoinen, että mä yritän välttää niin kuin kännykän näpräämistä. Tulee sitä tehtyä, se on vähän haastekin mulle, mutta sitä varten mä en oikein ole somessa kauhean aktiivinen. Oman työn kannaltahan se olisi tosi tärkeää, mutta ehkä pikkuhiljaa mä opin hyödyntää sen niin. No, mutta jengi pääsee katsoa sun elämää
joo, sitä kautta kyllä seuraa ihmisiä. Mä teen siinä treenijuttuja ja valmennusjuttuja. Ja totta, kyllä mä sanoin, että se tulee kasvaa, että kyllä sieltä löytää lisää. Ja kyllä mut löytää muillakin tavoin sit varmasti, ja mä tuon itteeni esiin vähän eri tavoilla myöhemmin. Mä pistän tähän descriptioniin sit niinku lisää tietoja, että miten saa sut ottaa yhteyttä. Joo. No sitten parhaiten tietysti meikäläisen löytää ihan tuolta Vuosaaren Easy Fitiltä, että sinne salille vaan paikan päälle. Joo, Easy Fit, voitteko te sponsoroida tämän, tiedätkö? Joo, no, pitää pyytää sponssit. Pitää tehdä tarpeeksi hyvä, pistää eikö sinne. Niin? Ehkä joku päivä. Joo, kyllä. Pitäkää mielessä Easy Fit. Todellakin, niin, todellakin. Huoki Easy Fit, menkää sinne, olkaa yhteydessä. Ja liikkukaa, olkaa terveellisiä, tiedätkö? Tämä on semmoinen asia, mihin pitäisi panostaa oikeasti. Mä uskon siihen, se on niin kuin iso osa hyvinvointia. Niin kuin sä sanoit, sä myyt hyvinvointia. Niin. Hei, nyt hyvä semmoinen, mitä voi tehdä heti kuuntelijana tässä, niin, tai katsojana, että niin kuin sullekin nyt saatiin heti alussa jo aikaiseksi. Että luo itsellesi nyt se tavoite, mitä sä mietit. Joku asia vaikka, että mä käyn 3 kertaa viikossa lenkillä tai jotain tällaista ja aseta se sinne. Sulla se oli se spagaatti, niin aseta se sinne kalenteriin tiettyyn päivään. Ja nyt se on helppo tehdä tästä heti vaan. Ja sitten sä voit rakentaa sun tien sinne laittamalla ne niin kuin harjoitukset ja sun käyttämä aika sinne kalenteriin. Nyt voit aloittaa laittamalla se 2 viikkoa eteenpäin. Tuommoisen asian, niin pistä se käyntiin. Nää mä oikeesti kiitti tuossa spagatti-jutus, koska nyt kun, aina kun mä näen sut, niin mulla tulee mieleen toi spagatti-homma. Joo, mä tuun tänne useammin käymään vielä, niin joo, katsotaan vähän miten se etenee ja pistetään vähän harjoitus siihen. Mä voin lähteä mukaan, ehkä tuon harjoittelun toi olisi aika hyvä. Onko sulla mitään muuta, mitä sä haluat sanoa? Me aika lailla sanottiin kaikki hommat, niin joo, ei tätä hommaa. Eipä tässä, mä yritän tätä tehdä parhaani, että mä voin vielä laajemmin tuossa tulevaisuudessa auttaa ihmisiä, että olkaa kuulolla, jos meikäläiset tulee jotain mobiilisovellusta vaikka. Uhkaa jossain kohtaa. Niin aina pitää ajatella isommia asioita. Ja sit mä tykkään tosta kanssa, että sun personal training, että sä oot käyttänyt niinku teknologiaa siinä jotenkin osana sitä hommaa ja semmoisena positiivisena asiana. Kyllä, pitää olla tosta ajan hermolla. Kyllä. Alright, me pistetään tää show tähän kiinni. Hei, jos te dikkaatte näissä hommissa, pistäkää tykkäyksiä, kertokaa kommenteissa, haukkukaa meitä pystyy, tietsä, se on sitä perus nettimaailmaa, me ollaan valmiit siihen. No ei olla. Just näin, hei, se on se epämukava, hei, hyvä, tää on se epämukava asia, mikä me joudutaan ottaa siellä vastaan tai otetaan vastaan, se on se kylmää veteen meneminen, me opitaan sieltä, me löydetään sieltä niitä asioita, mitä me tarvii kehittää. Semmoinen viha kommentti, se on hyvä, hyvästä. Voidaan se on viha, kun hän teette meidän liian, tietsä, henkilökohtaiseksi ja... Niin. Painakaa sitä subscribe. Jos te heitätte vihakommenttia, mutta painatte subscribe, niin you know what? I might like you. Kyllä. Hei, kiitti sulle tästä. Moro. Ja tosiaan, jos nämä keskustelut oli mielenkiintoisia, niin pistä ihme subscriptioni päälle ja tykkäystä ja kerro kommenteissa, mitä voitaisiin tehdä paremmin. Tämä on vielä alkuvaiheessa, me pyritään jatkuvasti kehittämään itsemme. Kiitos sulle. Moro.